Tätä vähän urkuja auki. Ja nousee nätisti plaaniin, ei mitään ongelmaa. Ja menee hienosti. Vaikka on pieni kippo, niin ei vaapu eikä kiikku eikä mitään. No niin. Niin kuin joku saattaa nähdä, niin merellä ollaan. Ja on savua. Eli 2 tahtia öljyä on vähintäänkin riittävästi. Nyt tosiaan tarkoitus olisi sit siirtää vene tonne Paraisten keskusta tuntumaan ja käydä vähän ottamassa fiiliksiä, miltä tuntuu ja miten vene toimii. Niin katsotaan kuin meidän käy. Hienoa on. Merkkivesi tulee nätisti koneesta ja on nätti keli. Melkein turhaan lämmin tulee hupparin kanssa. Ainoa mikä on niin oma makuun pikkasen turhan kaukana ratti tässä. Kokeillaan nyt ensiksi ihan tässä. Kyllä niin meri on aina meri vaan ja siitä on siitä on 6 vuotta aikaa kun mä olen ite viimeksi ollut niinku veneilemässä. Katsotaan kuin meidän käy. Kokeillaan päästä nyt ensiksi tuolta isomman vene alta pois ja kyllä se vaan tuntuu jotenkin toimivaa. Ei mitään ongelmaa, otetaan vähän videokuvaa kun päästään tuohon kunnolla merelle. Sinne jää kotisatama. Tätä vähän urkuja auki. Ja nousee nätisti plaaniin, ei mitään ongelmaa. Ja menee hienosti. Vaikka on pieni kippo, niin ei vaapu eikä kiikku eikä mitään. Paitsi että siihen sammus. Tulee vähän pätkittäinen video. Toi on harmillinen toi polttoaineen puoli. Siellä menee kyllä niinku se tuntuu niinku että joku ahdistaa, koska se vetää niin primerinkin ihan löysäksi. Siellä niinku tuntuu että soppa loppuu kesken sit kun rupee menohaluja löytymään. Ja tankissa on kuitenkin tavaraa. Et siitäkään ei oo kiinni. No. Enempää ei voida pistää kaasua, loppuu soppa. Mut jos tälleenkin toimii, tää on aika nätti matkavauhti. Mulle ainakin aivan riittävä.
Joo. Nyt ruvetaan lähenemään kirkon kylää ja tipputetaan vauhtia vähän pois ja ellei kone hoida. Joo. Kone hoitaa sen homma itsestään. No niin. Keskusta lähenee ja polttoaineen puoli prokkoa edelleen. Se vaan niinku... Se ei kestä kaasua. Ja se ei oo hirveän hyvä merkki. Mut se ei haittaa nyt, koska meillä alkaa 10 kilometriä. Kymmenen kilometriä tuntinopeusalue alkaa muutenkin tosta noin, niin se ei sinänsä haittaa sit. Mut on nättiä. Nätti on jopa keskusta-aluekin. Sitten on aika, kun mä oon nähnyt viimeksi tän täältä käsin, et ei hirveän usein. Kyllä se olisi ihan mukava saada joku perusvarma vene. Tää lähtee kyllä valitettavasti myyntiin. Ei oo... Istuimia ei oo kuin 4. Ihan kiva tämmönen daycruiseri. Voi lähteä käymään Paraisten portilla tai jossain, kun saa polttoainepuolen kuntoon. Mut joo, jotain hämminkiä siellä on Kaasarin puolella vieläkin. Mä en tiedä, täytyy kysyä tekijämiehiltä, että johtuuko tää sit siitä, että siellä on primerissa jotain ohivuotoa. Vai saako se ilmaa, mikä tyhjentää ton primerpumpun vai mikä mahtaa olla? En tiedä. Harmillista on. Tää ei ole. Pitkä ei ollut siirtymä, mut pitkältä se vaan tuntuis. Ja ihan vaan siitä johtuen, että tää ei vaan... Tässä on vieläkin jotain hämminkiä. Ja mä en tiedä mikä. Kiva olisi saada toimimaan, mutta tosiaan päästiin Paraisten kanavaan, elikkä Sunttiin. Ja se nyt oli niin kuin pääasia. Vene toimi kuitenkin. Paikkaa on pitänyt, vettä ei oo mennyt pilssiin. Ei niinku, siinä ei oo mitään. Mut tosi livutaan ihan pikkuhiljaa tehdään mahdollisimman vähän peräaaltoi. Täällä on kausipaikkoja ihmisillä, niin se kunnioitetaan toistenkin omaisuutta. Joo. Jos et oo Paraisilla koskaan käynyt, niin tule käymään, mut tuu kesällä. Syksyllä talvella täällä ei oo mitään nähtävää. No syksykin vielä menettelee, mutta talvella tää on niin kuollut kuin vaan ikinä voi olla. Huomaa, nytkin mennään pienellä kaasulla, niin vähän koittaa pykkiä, et ei ihan pelitä niin kuin pitäisi. Toivotaan, että saadaan ongelma pois. Ei oo hyvä juttu. Mut joo. Me ruvetaan pikkuhiljaa lähestymään määränpäätä. Video alkaa olla lopuillaan. Jos katsot loppuun asti, niin hienoa.
Tää on hienoa. Tänne on tullut tommonen nopeusmittari vanhan Malmin sillan kohtaa ja toi puuvene tossa. Se oli mulla hetken aika käytössäkin, mun piti kaverilta se ostaa, mutta ei talous antanut periksi silloin. Se oli tosi nätti käyntinen ja hienoa ja 8,5 metrinen suurin piirtein puumeriläinen. Tässä on suntti, tulkaa syömään, on hyvät ruuat. Joo. Mut semmoista. Mä varmaan pikakelaan pikkasen tätä videota ja varmaan joudun vähän skippailemaan pojesosaa, mutta mä koitan saada tästä jotain videoa aikaiseksi. Niin tosiaan mä kiitän, jos katsoo video loppuun saakka ja tykkää, kommentoi ja ota kanava tilaukseen. Se on moro.